Moro moro. Hei, kaikkihan me tiedetään, että Vihioja on Tampereen ensimmäinen rata. Tuo legendaarinen paikka, missä nykyäänkin kovasti pelataan. Mutta mitä tapahtui ennen sitä? Oliko Tampereella frisbeegolfia? Ja jos oli, niin missä sitä pelattiin? Tänään meillä on mahdollisuus saada tähän hieman lisää valoa. Jotkut nämä jutut tietää, mutta suurin osa ei. Ainakaan minä en tiennyt. Joten pidemmittä puheitta annetaan puheenvuoro herra Paul Brownille. Täällä me melkein jäädytään ulkona ja tämä herra on Paul Brown, todellakin suuri mies tamperelaisen frisbeegolfin tiimoilta. Annetaanpa herran kertoa hieman itsestään ensin, uppoudutaan sitten niihin syntyhetkiin. Eli kerro itsestäsi vähän. Joo. Mä oon jenkki alun perin, tullut Suomeen 85-86 vaihto-oppilaana heti lukion jälkeen. Ihan sattumanvaraisesti on niin päätynyt Suomeen. Rakastuin lammilaiseen tyttöön silloin ja me pidettiin tää suhde päällä, vaikka tää vaihto-oppilasvuosi päättyi, mä palasin USAan. 91 mä valmistuin sieltä Jenkeistä yliopiston viimeisenä vuonna, niin kaveri oli kertonut, että hän kävi justiin heittää frisbeegolfia tuossa. Mä hämmästelin, että onko meillä frisbeegolf-rata täällä. Ja mä oon sanonut monesti, että onneksi mä en niin kuin törmännyt tähän lajiin kuin vasta silloin viimeisellä vuodella. Muuten toi valmistuminen olisi saattanut niin kuin viivästyä. Mutta joo, pelasin ihan hulluna sen viimeisen tyyliin lukukauden. No joo, me kaikki voidaan kyllä samaistua tohon, että frisbeegolf koukuttaa. Onpa hieno homma, että se koukutti sut. Eli tulitte tänne Tampereelle ja frisbeegolf Kärpänen oli purassu. Joo. Täällä ei todellakaan ollut ratoja. Oliko täällä minkäänlaista tämmöistä niin kuin friba-skeneä silloin olemassa? No joo, sitten tullaan toiseen asiaan, että internet oli tavallaan niin kuin tulollaan siinä ja hetkinen, mä pääsin lokakuussa Nokialle hommiin ja siellä oli silloin, mä en tiedä vaikka ne on vielä olemassa, niin oli uutisryhmät. No siellä joku helsinkiläinen hemmo oli sit laittanut, että jos jotakuta kiinnostaa, niin tässä on muuten niin kuin Suomen Ultimate-seurojen niin kuin yhteyshenkilöt ja tiedä. Tampereella on joku. Ja mä olin kans paitsi yliopistoaikaa, niin tutustuin tuohon frisbeegolfiin ja mä olin nähnyt pelattavan niin Ultimate. Aina halunnut mukaan, mutta mulla oli riittävästi niin kuin kotiläksyjä ja muuta, että ei silleen niin kuin riittänyt aikaa. No, mä olin sitten heti yhteydessä tähän Antti Luudiin, että joo, että teillä on ilmeisesti Ultimate ja sitten joo, että treenit silloin ja mistä sä sait mun tiedot? No internetistä. No kysymys kuuluu, että mikä on internet? Hei. Mä rakastan tätä tarinaa. Mikä on internet? Lapsukaiset. Maailma on ollut hieman erilainen silloin, kun Tampereella on frisbeegolfin ensiaskeleita otettu, kuten kuulitte. Yes. Ja se oli Ultimate. Joo. Sä olit kiinnostunut myös muustakin kuin Ultimatesta, kaikenlaisista frisbee-lajeista. Joo. Mä alan miettiin, että mä lähdin heti niinku oltiin silloin Talikkoa vielä, niin Talikon treeneihin ja aloin oppia pelaamaan Ultimatea, mulla meni niinku koko talvi ja seuraava kesäkin, että mä opin heittämään kämmentä. Sitä ei osaa kaikki vieläkään. No edelleenkään tajua, miten ihmiset heittää drivit kämmenellä, mutta... Me ollaan tietystä syystä tällä paikalla, missä me nyt ollaan. Joo. Ja en tiedä, onko tämän paikan oikea nimi Järvensivun puisto vai mikä tämän puiston nimi on. Taisi olla joku. Mutta Iidesjärvi on tuolla ja tässä on sitten tämmönen hieno pitkä kapea puisto. Joo. Vähän Vihiojan tyyppinen tietyllä tapaa. Täällä pelattiin ekoja rundeja Tampereella. Siis frisbeegolfia pelattiin tässä, joo. Ja enkä muista sitäkään, ottaisiko me niinku ekaa kertaa tässä käyty Jukka Kaipaisen kanssa, niin ihan vaan niinku kattelemassa kiekot kädessä, että no heitetäänpäs tästä vaikka tonne. Juuri näin. Ne oli lyhyitä väyliä
Ja maalina teillä oli tosiaan ei puut, vaan noi valotolpat. Valotolpat, joo. Miten te katsoitte sen, että mikä oli oikea osuma tai mikä oli niin kuin hyväksytty osuma? No pistettiin maalarin teipillä tonne tolppaan, niin semmonen maalialue vähän Joo. yritettiin niinku, me tuskin mitattiin edes, Joo. vaan niinku, no vedetään tohon se alaraja ja tohon se yläraja. Kyllä. Kaikille tulee kuitenkin niinku joka tolpassa se sama. Joo, kyllä. Nälkähän aina kasvaa syödessä. Te halusitte varmaan sitten ihan oikean frisbee golf radan Tampereelle ja sinä nimenomaan halusit sen. Joo. Miten sitten rata päätyi tuonne Vihiojalle ja kuinka se homma sai sitä kipinää kaupungin suunnalta? Kävin liikuntavirastossa kysymässä asiasta. Ne ohjasi sitten puisto-osastoon, että kysyi heiltä, millaiset puistot niin sopisi tähän parhaiten. Puisto-osasto ehdotti muistaakseni noin 5 eri puistoa ympäri Tamperetta. Top 2 oli ilman muuta niin toi Vaakonlammi-puisto Epilässä ja sitten toi Vihiojan puisto. Joo. Ja en muista minkä perusteella sitten päädyttiin tuohon Vihiojaan nyt ensimmäiseksi, mutta siihen päädyttiin. Oliko meillä Hämeenlinnassa kisat ja sieltä kun palattiin, niin pysähdyttiin niin kuin isommalla porukalla tonne Vihiojaan, niin siellä oli kauhajokelaiset ja vaasalaiset, joitakin tamperelaisia mukana. Niin sitten käytiin niiden kanssa porukalla se Vihiojan puiston läpitte ja ehdotettiin sitä sun tätä niinku reitiksi ja radaksi. Ja kai meillä oli joku kartta mukana ja merkattiin vähän, että tästä voisi heittää tonne ja niin poispäin. Niin. Sitä kautta se niinku syntyi se. Eli niin kuin tuosta radasta näette, tuosta alkuperäisestä kartasta, niin tosi samanlaisia väyliä siellä vieläkin on. Hämmästyttävän samanlaisia. Mulla oli jotenkin ajatus, että ne on itse asiassa ollut kovinkin erilaisia, mutta ihan käytännössä samoja väyliä siellä edelleenkin pelataan. No, hyväksi havaittu. Ei siinä mitään. Kaupunki sanoi, että okei, hyvä homma. Me voidaan 4 koria ja sit olisi niinku jäi vielä niinku 5 koria. Et me oltais. Mä arvaan, että se ei ollut ihan helppoa. Mistä sä tajuit sitten 5 koria? No, mä olin pelannut yhdellä radalla Lubbock, Texasissa. Heillä oli justiin näissä väyläopasteissa, niin oli semmoinen, niinku, että tää reikä on niinku sen ja sen sponsoroima. Niin siitä sain sen idean, että no hitto, että näitä koreja voisi sitten niinku sponsata. Niin lähdin sitten, väänsin oikein rautalankamallin siitä korista, minkä mä voisin niinku kuljettaa mukana aina ja näyttää, että okei, että tämmösiä sitten pistetään tonne puistoon ja heitetään frisbee siihen, että ihmiset niinku tietäis vähän mistä on kysymys. No, lähdin semmoisen kanssa niinku kulkee kaikki tämmöiset, mitä mulle tuli mieleen, niinku Sokos ja Stockman ja tämmöisiä isompia Pizza Hut muistaakseni. Mistään ei tippunut mitään. Ja no sit vihdoin sitten, en mä tiedä mistä mä jotenkin keksin, että Megazone lasersota, niin ne on samanhenkistä porukkaa ehkä. Niin kävin siellä, no ei mitään, tärppäs. Ja sitten Kaipaisen Jukan Anoppi oli Sidosteella töissä. Hän järkkäsi sitten jotenkin, että Sidoste ja Hummel niinku puoliksi niinku sponssaisi kans niinku yhden. Hyvä Sidoste, hyvä Hummel. Joo. No sitten on sellainen kolme koria pitäisi saada, että saadaan se 9-reikäinen väylä. Mulla tuli siihen aikaan niin tämmönen UPA newsletter tai joku tämmöinen. Se oli niin Ultimate Players Association, Yhdysvaltain Ultimate pelaajien joku. Siis ihan oikea lehti. Siis oli oikein fyysinen lehti. Silloin tuli ihan oikeita lehtiä ihmisille kotiin. Sitten sitä pläräsin ja siinä oli joku mainos tästä ja tästä turnauksesta ja muun muassa sponsorina Discraft. Miksei Discraft voisi vaikka sponsata, että vaikka ne asuu nyt tuolla ison veden toisella puolella. Mutta
puhelin käteen, soitin sinne Discraftiin. Ja sanoin, että joo, tää on ihan hieno juttu, mä haluan olla mukana ehdottomasti, mutta ei silleen suoranaisesti niin kuin rahallisesti. Mutta me lähetetään teille kiekkoja mielettömän määrän ja voitte myydä niitä ja sit niin kuin niillä rahoilla sitten saada ne korit aikaan. Eli näillä lahjoituksilla saitte sitten korit kasaan, kaupungilta osa ja sen jälkeen te talkoilitte. Radat ei synny nimittäin tyhjästä, siellä tarvitaan pikkusen niin kuin innokasta väkeä ja joskus sitä väkeä on enemmän, joskus sitä on vähemmän. Joo. Mutta porukalla sitten teitte Joo. radan sinne kuntoon. Kaupungilta vähän kaivuuapua, mutta Joo. ilmeisesti asennustyö ja kaikki tämmöinen piti tehdä ihan talkoohommina. Joo, näin. Aivan mahtavaa. Et oli niinku, oliko sorat ja hiekat ja laatat ja ratapölkyt. Joo. Niin niihin ekoihin heittoalustoihin. Joo. Ja siinä oli sitten mukana pienehkö joukko ufolaisia siinä kohtaa. Niin Hyvä ufo. Kaipaisin Jukka. Sitten oli ufon puolesta niin Isto Jortikka, Mari-Liis Parmas, Antti Luud, Heikki Mattila ja minä. Niin enkä osaa sanoa, että montako viikkoa siihen meni. Mä muistasin, että mä jouduin ottaa niinku palkatonta lomaa töistä niinku viikon verran ainakin. Siinä teille omistautumista. Ja hei muutenkin, tulkaa talkoisiin, osallistukaa talkoisiin. Ilman niitä ei tapahdu yhtään mitään. Vaikka on kuinka innokkaita jeppejä niin kuin Paul, niin ihan yksin ei asiat synny. Tulkaa talkoisiin! Kyllä. Oli niitä parimpia päiviä, oli niitä huonompia päiviä. Että milloin mä yksin siellä niinku itkin Lapion kanssa. Ja Kyllä. Muistakaa tää, kun olette pelaamassa Vihiojalla, että se on rakkaudella ja intohimolla, kyynelillä ja hiellä tehty rata. Ilman sinua meillä ei Vihiojaa tuolla olisi. No, Voi olla. On amerikkalainen, niin siihen on tarttunut tähän kaveriin suomalainen vaatimattomuus. Syntyykö viikkokisat jo heti silloin? No itse asiassa, kun mä kaivelin niitä arkistoja, niin siinä oli maininta, että meillä on niinku tulossa rata ja että on tarkoitus pitää siellä niinku viikoittain tämmöiset tasoitukselliset kisat. Et niinku jo silloin, mä hämmästelin itsekin, että pirulauta, että jo silloinkin me ollaan niinku funtsittu niitä viikkokisoja. 24 vuotta sitten. Silloin on viikkokisoja jo pidetty. Oliko isompia tapahtumia? No meillä oli piakkoin sen radan perustamisen jälkeen niin järjestettiin semmonen If you build it, they will come joukkuekisa. No näin oli niinku tarkoitus, että rakennetaan se rata ja sitten ne harrastajat tulee sitten sen mukaan. Että no tuliko? Tulihan niitä. Siihen kisaan tuliko 5-6 eri paikkakunnalta joukkueita. En muista. Oli ihan niinku mukava osallistuminen. Ensimmäinen semmoinen niinku virallinen kisa, mitä niinku järjestettiin ikinä Tampereella. Ensimmäinen kisa. Mulla on sellainen kutina, että tuo Vihiojan rata, kun se sinne syntyi, niin siellä syntyi jotain muutakin kipinöitä. Ei pelkästään sille isolle massalle, vaan ihan joillekin tietyille tyypeille pientä kipinää tästä. Ja en mä tiedä, ootko niin. sä seurannut, muistaaksä tämmöisiä junnuja tai tyyppejä, jotka vielä olisi niin kuin mukana? Mut joo, mitä mä muistan ekaksi niin näistä kavereista on se, että me jotka ollaan niin kuin muuten heitelty siellä, niin tietenkin nämä junnut, jotka on tullut sinne, niin ne on tietysti ollut ne, jotka niinku kiivennyt niihin puihin ja ottanut niitä meidän kiekkoja, mitä on niinku jäänyt sinne tai mennyt sinne Vihiojaan niinku löytää niin kuin niitä. nykyäänkin. Kyllä. Et yhtäkkiä niin kaveri on niinku heittämässä sillä sun kiekolla. Musta on vaan niinku ollut niinku niin sairaan hienoa, että Jussi on löytänyt lajin niinku ton vihnun kautta ja sitten lähtenyt niin kuin levittää.
Friba oli, Friba on. Mä oon sut edelleenkin nähnyt tuolla etenkin Jukan kanssa joissakin kisoissa. Vaan sun suuri intohimosi ja suoranainen rakkautesi, luulen näin, on tuo Ultimate. Eli sä oot ollut siinä hyvin aktiivisesti täällä Tampereella, ton UFOn touhuissa, onko näin? Joo. Sitten sä oot perustanut Lempäälään seuran, Ultimate-seuran, kasvattanut siitä todella ison, perustanut myös Toijalaan, nykyiseen Akaaseen. Silloin kun ei ollut internettiä, niin se oli nimeltään Toijala. Nyt se on Akaa. En tiedä muuten, se on saattanut olla Akaata siihen aikaan. Eikä tää ole ihan huomaamatta jäänyt tuolla niin kuin näissä piireissä. Eli viime vuonnahan sä sait Kordelinin säätiön tunnustuspalkinnon juurikin tästä koko elämän mittaisesta työstä Ultimaten hyväksi. Se oli todella hienoa. Epäilemättä. Joo. On hyvä. Eihän aivan suomalaisiksi ole tullut. Ottaa kuitenkin tämmöisen palkinnon näin hyvällä vasta. Niin kuin pitää ollakin. Upea homma. Hei, kiitos oikein paljon, Paul, että tulit haastateltavaksi. Ja jos tätä miestä näette, niin käykäähän sanomassa kädestä pitäen kiitokset. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Hieno homma. Olkaapas hyvä. Moro moro.